No niin, huomenta kaikille. Ja lähdetään liikkeelle geologiasta noin yleensä. Mä eilen kerroin sitä geologian opiskelua ja sitten oman elämäni muutoshetkiä. Mähän olen varsinaisesti käynyt sen perusasiat läpi siellä geologian laitoksella yleisopinnoissa. Ja sitten se, mitä mä tein sen jälkeen, eli mistä mä valmistuin, niin se oli tämä mä oon itse asiassa paleontologi, mutta mun työkuvioni oli ihan erityyppistä. Mä en varsinainen paleontologi ole muuta kuin ihan kevyesti sivunut niitä asioita. Mä oon enemmän sovelletun geologian ihminen, eli mä tein väitöskirjan esimerkiksi semmoisesta aiheesta kuin On Handling of Geological Problems on Connection with Statutory Survey Transactions. Eli geologisten ongelmien käsittelystä lakisääteisten pakkotoimikäsittelyjen yhteydessä. Eli mä oon geologisten probleemien korvauskäsittelijä, ne on ollut monta vuotta. Eli kaikkia ongelmia, mitä syntyy rakentamisen yhteydessä, muun muassa siis teitä rakennetaan, louhitaan, suolataan teitä, tulee pohjavesien suolausongelmia ynnä muita, pölyhaittoja, maa-aineksen otossa ynnä muuta. Näiden korvauskäsittely on mulla ollut, että mä oon aika lailla käytännönläheinen mies verrattuna näihin todellisiin tutkijoihin. Eli geologia tutkii siis maata, sen historiaa, rakennetta, kivilajikoostumusta, sen muodostumiseen vaikuttavia prosesseja. Ja itse pidän niin kuin aikamoisena johdatuksena sitä, kun mä kerroin sitä, mitä mä koulupoikana ajattelin noiden mäkien ja maaston synnystä, että miten ne on muodostunut, niin en tiennyt silloin kouluaikana sitä, että sitten tulisi ihan tämmöinen niin kuin tieteellinen mahdollisuus katsoa näitä asioita. Ja sieltä avautui sitten itse asiassa vastauksia niihin kysymyksiin, mitä minulla oli. Eli geologia on niin laaja tieteenala, että mä olen hyvin kapean ja pienen sektorin tuntija ja käsittelijä. Sitten tämä vielä sen verran tuosta kivilajikoostumusta, sen muodostumiseen vaikuttavia prosesseja. Niitä lähinnä sitten geomorfologian kannalta. Sitähän mä opiskelin sen, mitä Helsingin yliopistossa pystyy opiskelemaan geologian laitoksella ja sitten luonnonmaantieteen laitoksella. Ja siitäkin tein semmoisen sivuainepaketin. Eli olin työn kanssa koko ajan tekemisissä näiden asioiden kanssa ja sitten tuli sitä teoreettista taustaa sieltä yliopiston puolelta. Sitten mitä Raamattu asiasta sanoo, alussa loi Jumala taivaan ja maan. Tämä alku on suuri kysymysmerkki ja meitähän jokaista kiinnostaa, että mikä se minun alkuperäni, mikä tämän maan, maailmankaikkeuden alku, mikä se on. Sitten toi alhaalla toi oma mielipide, niin aika paljon on tullut keskusteltua eri yhteyksissä kristittyjen kanssa. Ja minä olen havainnut sen, niin kuin varmaan täällä monetkin, että näitä asioita ei oikein tarkkaan tullut käsiteltyä ja mietittyä ja pohdiskeltua sieltä ensimmäisen Mooseksen kirjan ykkösluvun alkujakeista lähtien. Ja ne 12 ensimmäistä lukua Raamatussa, josta Reinikaisen Pekka eilen kertoi niin kuin pakettina, niin se on suuri ongelma monelle. Ja niiden purkaminen ja eläminen niiden perusteella ja niiden totena pitäminen. Eli tämä on semmoinen asia, että se on syytä kyllä niin kuin käydä läpi tykönänsä. Sitten oma käsitykseni, mä puhun ihan omista näkemyksistä lähinnä tässä, niin kestävä perusta elämälle edellyttää semmoista
selkeää kokonaisvaltaista käsitystä Raamatusta, että se ei ole totta ainoastaan pelastusta koskevan ilmoituksen osalta, vaan se on totta alusta lähtien Vanhan testamentin ja Uuden testamentin kirjoitusten osalta. Ja tämä psalmi 119-160, sinun sanasi on kokonansa totuus. Kuulitko? Kokonansa totuus. Ja sitten tämä Jeesuksen ylimmäispapillinen rukous, pyhitä heidät totuudessa, sinun sanasi on totuus. Jeesushan eli Vanhan testamentin kirjoitusten kanssa. Ja tämä totuus päättyy sinne ilmestyskirjan kahteen viimeiseen lukuun ja alkaa siis tosiaan yksi Mooseksesta. Koko paketti on totta. Se on minun oma näkemykseni. Nyt sitten, miten tätä asiaa nyt täällä sitten tykönämme mietitään ja pohdiskellaan. Siinä on ne kolme vaihtoehtoa. Joko Raamatun perusteella, ne jakeet tuossa viittauksena, mihin äsken totesin tai viittasin. Raamattu on kokonansa totuus, inspiroitu alusta loppuun jumalallisesti, ihmisten kirjoittama, mutta Jumalan antama inspiraatio mukana joka jakeessa. Sitten on B-vaihtoehto. Luonto selittää kaiken. Tiede, luonnon tiede pystyy antamaan täydellisen kattavan vastauksen kaikkiin asioihin. Se on tuommoinen ateistinen näkemys, hyvin voimakas. Ja ehkä kristittyjen keskuudessa tämä C-vaihtoehto, tämä harmonisointiajatus. Eli tehdään kompromisseja naturalistisen tieteen ja Raamatun ilmoituksen välillä. Yritetään hakea kaikenlaisia aasinsiltoja puolelta toiselle. Se on oikeastaan tätä päivää, ja viitataan sitten siihen, että eihän tämä ole pelastuskysymys, mistä meillä eilen oli vähän puhetta täällä. Mulla on tuosta jotakin vähän myöhemmin tuosta harmonisointiasiasta. Se on aika vaarallinen ja se pitäisi niin kuin kanssa miettiä läpi ja pohtia tykönä, että miten sen kanssa tulee toimeen. Tässä on joitakin Raamatun jakeita, koska minun elämäni perustuu Raamatun sanan totuuteen ja sen mukaan haluan mennä läpi tämän koko elämäni juoksun. Siinä on raamatullisen luomisen peruslähtökohdat. Jumala sanoi. Hebrealaiskirje 11.3 sitten, siis uskon kautta me ymmärrämme, että maailma on rakennettu Jumalan sanalla, niin että se, mikä nähdään, ei ole syntynyt näkyväisestä. Sitten Pietarihan, se kannattaa lukea kyllä huolellisesti, toi Pietarin toinen kirje, erityisesti kolmas luku. Sillä tietensä he eivät ole tietävinään, että taivaat ja samoin maa, vedestä ja veden kautta rakennettu, olivat ikivanhastaan olemassa Jumalan sanan voimasta. Eli Pietari todistaa tämän totuuden ja hebrealaiskirjeen kirjoittaja samalla tavalla. No sitten katsotaan vähän lyhyesti näitä luomispäiviä ja näitä eri näkemyksiä. Mä yritän saada semmoisen, en tiedä, jääkö tämä sillisalaatiksi tämä minun esitykseni, mutta minulla on tarkoitus saada semmoinen aika läpileikkaus tähän koko kenttään. Voi olla, että aikakin loppuu, että Reinikaisen Pekka hälyttää sitten, että tule pois sieltä, niin siinä vaiheessa, kun aika on täynnä. Eli siinä on nämä kuusi luomispäivää, ykkönen ja kakkospäivät on siinä veden peittämä maa oli tämä, kun lähdetään lukemaan, minkälainen tilanne oli siellä luomisen alkaessa. Kolmantena päivänä hän tuli sitten kuiva maa ja kasvit. Nelosena, neljäs päivä, aurinko, kuu ja tähdet. Sitten viidentenä
merieläimet ja lentävät eläimet. Ja kuudentena sitten maaeläimet ja ihminen. Se on Raamatun ilmoitusjärjestys, siis kuutena aurinkopäivänä, siis toisiaan seuraavina 24-tuntisina päivinä. Sitten tämä toinen naturalistinen näkemys, joka on myöskin koplattu yhteen tähän harmonisointiajatukseen, josta pidetään lujasti kiinni tänä päivänä, eli tämä suuri alkuräjähdys 13,7 miljardia vuotta sitten. Tuossa tuo vasen lokero tuolla alhaalla, niin siinä on 15 miljardia billion, eli englanniksi tarkoittaa siis miljardia. Silloin räjähti, sitten kului 5 miljardia vuotta, alkoi muodostua tähtiä. Toiset 5 miljardia vuotta syntyi aurinko. Sitten oli tämmöinen sula maa 4,5 miljardia vuotta sitten ja meret olisi syntynyt tämän teorian mukaan 3,8 miljardia vuotta sitten. Eli valtava aikakäppi, järjestys hyvin tuommoinen erilainen. Ja tämän yhteydessä, mä en lähde tuota Big Bangia nyt tässä mitenkään sen kummemmin, sitä voidaan, mä en tiedä ottaako Reinikaisen Pekka siitä mitään kantaa, mutta mä en lähde sitä ruotimaan, mutta mä vaan esitän muutaman asian. Mikä räjähtää, kun mistä tulee energia, mistä tulee materia, mikä on se voima, mikä saa tämän räjähdyksen aikaan, jos ei ole yhtään mitään. Siis ei mitään räjähtää, ei missään, ja saa aikaan tämmöisen tuloksen. En pysty sitä käsittämään, ja tätä esitetään nyt totena luonnontieteissä. Mulla on geologilehti tässä kädessä, niin mä oon ottanut tämän ihan, mulle tulee geologilehti tullut varmaan 70-luvulta. Suomen geologisen seuran julkaisu, en tiedä onko täällä muita, joille geologilehti tulee. Lehti on tuttu tämmöinen pieni. Tässä on paljon hyvääkin asiaa ja niitä tulee, onko se 6 numeroa vuodessa, että eilen tuli muuten just geologilehti. Niin tässä ruodittiin, tai ei ruodittu, vaan ihan käsiteltiin. Täällä on tässä, olen täältä ottanut yhden tämmöisen, skannannut yhden kuvan. Tämmöinen Erik Christiansen kävi 2007 lokakuussa Suomessa geologisessa seurassa ja sitten siitä julkaistiin seuraavana vuonna niin iso artikkeli hänen näkemyksistään ja se on lyhykäisyydessään tuossa kuvassa se tämän päivän geologinen havainto ja selitysmalli, miten kaikki on syntynyt. Se lähtee millin halkasijaltaan olevasta pölystä, joka tiivistyy ensimmäisten päivien aikana vuoden sisällä 10-metrisiksi lohkareiksi edelleen 1000 vuotta eteenpäin. Ollaan 100-1000 kilometriin läpimittaisissa lohkareissa ja niin edelleen, kunnes sitten 100 miljoonan vuoden kuluessa meillä on tämmöinen rautaydintä sisältävä planeetta sitten, jossa on kuori ja vaippakerros, niin kuin meidän maallamme. Eli tämä on se selitysmalli, että se tulisi tällaisena pölytiivistymänä, mutta mä aina kysyn sitä, että mistä toi alkupöly tulee. Tämä on hyvä kuva mun mielestäni, tämä on netistä löysin Helsingin yliopiston fysiikan laitoksen sivuilta ja jonkun verran teki vaivaa, aiheutti vaivaa, että mä sain luvat tämän kuvan esittämiseen. Se on siinä kirjassa, siinä Säihkyvät kivet -kirjassa, mikä pari vuotta sitten julkaistiin. Mä halusin tämän kuvan sinne, koska tämä on erittäin havainnollinen. Tekijäoikeudet tuli tämän kuvan graafikolta eikä Helsingin yliopiston fysiikan laitoksen professorilta, jolta mä tätä kyselin. Eli se lähtee kvarkista,
täältä vasemmalta alhaalta tai keskeltä näkyy se kvarkki, joka muodostaa atomiytimen protonit ja neutronit. Kolme kvarkkia muodostaa tämmöisen. Kvarkki olisi semmoinen niin kuin lähtökohta. Ja sitten mennään eteenpäin, tullaan atomiin, molekyyliin, kappaleisiin. Eli kappalehan on näissä luonnontieteissä niin tämmöinen kiinteä aine, mikä tahansa. Kivet ja mineraalit kuuluu siihen kategoriaan. Ja siitä sitten tullaan planeettoihin. Kappaleet muodostaa planeettoja, planeetat. Siellä on kuut mukana. Sitten on aurinkokunnat, galaksit, galaksijoukko. Hyvin tuommoinen havainnollinen kokonaisuus. Tätähän me tarkkaillaan ja tämä nähdään. Ja jokainen tutkii tätä kokonaisuutta tänä päivänä. Oli sitten uskova tai uskosta osaton ateisti tai tunnustava kristitty. Kaikille tutkijoille tämä on sama tutkimuskenttä. Siinä läpileikkaus maapallosta ja katsotaan tuota kuvaa. Huomasin tuossa ihan tehdessäni pieniä havainnollisia mittauksia, niin omenan kuori, miettikääpä omenan kuorta, jokainen meistä on syönyt omenaa, niin omenan kuori vastaa suuruussuhteessa, eli vedetään samaan mittakaavaan tuo oikealla oleva läpileikkaus maapallosta. Maapallon kuori vastaa omenan kuorta ja sen alla on sitten tämä vaippakerros ja ulkoydin ja sisäydin. Ja tuo harmaa omenan keskellä on se meidän maapallon ydintä, rautanikkeli ydintä vastaava siemenkota. Eli mittakaavat on likimäärin vastaavat toinen toisiansa, niin se tulee käsitys, minkälaisella kuorella me liikumme täällä. Sitten tämä on minua kiinnostanut ja varmaan meitä jokaista, että miten tämä niin kuin tulkitaan, tämä maan synty, kuivan maan synty. Tämä on Walt Brownin amerikkalaisen uskoon tulleen tiedemiehen tulkintanäkemys In the Beginning-kirjasta. Olen häneenkin ollut yhteydessä sen verran, että sain lupia näihin hänen kuviensa julkaisemiseen. Niitä on muun muassa tuossa kirjassa, Säikkyvät kivet -kirjassa joitakin. Täällä on semmoinen oletus, että maa oli alun alkaen vedenpeitossa. Siinä olisi ollut tuommoinen runsas kilometri vesipatjaa. Sitten kuorikerrosta 15 kilometriä ja sitten tuollainen runsas kilometri vesivaippaa ja tämän kuoren alla oleva vesi ja sen alla sitten vaippakerros. Ja kolmospäivänä niin kuivamaa tuli näkyviin, sanoo Raamattu, ja tuli, oliko siinä sillä lailla, että katsotaan, muistaakseni 1 Mooses 1.9. Ja Jumala sanoi, kokoontukoot vedet, jotka ovat taivaan alla, yhteen paikkaan, niin että kuivamaa tulee näkyviin, ja tapahtui niin. Eli tässä alimmassa palstassa näkyy tämä alkumanner nousee kuivana maana esille. Ja sitten geotieteet on hyvin yksimielisiä siitä, että alun alkaen meillä on ollut yhtenäinen manner, joka on mennyt kappaleiksi. Tämä on Walt Brownin näkemys siitä. Siinä on toi Etelä-Amerikka ja Afrikka osuvat niin kuin aika kivasti toinen toisiinsa. Ja tässä on niin kuin rakennettu tämmöinen jollain tavalla asia havainnollistava malli. Lieneekö sitten ihan alkuperäinen, siihen kukaan meistä ei osaa varmasti vastata. Ja lopputulos sitten luomisella oli se, että se oli sangen hyvää. Jumala katsoi kaikkea, mitä hän oli tehnyt oli, ja katso, se oli sangen hyvää. Ja sitten tuli kuudes päivä. Ja sitten Raamatun jae, mikä jää monelta havaitsematta, niin kannattaa huolellisesti käydä, että jos tätä asiaa lähtee niin kuin tutkimaan, niin käydä läpi tämä
2 Mooses 20:11. Se on siinä käskyjen antamisen yhteydessä. Jumala puhuu. Sillä kuutena päivänä Herra teki taivaan ja maan ja meren ja kaikki, mitä niissä on, mutta seitsemäntenä päivänä hän lepäsi. Eli siinä tulee ikään kuin vahvistus sille alussa kerrotulle luomisasialle. Sitten tuli vedenpaisumus. Mä yritän katsoa kello, että mä ryöstän muiden aikaa. Tässä on niin paljon asiaa, että täytyy vähän miettiä, että mitä mä teille tässä esitän. Eli tuli vedenpaisumus synnin seurauksena. Siinä tämä Johan Huippers, miten äänetään tämä sukunimi, hollantilainen uskoon tullut kaveri, teki Raamatun mittojen mukaisen arkin. Siellä on, näkyykö tässä, ei taida näkyä tämä vekotus, niin tuossa oikeassa reunassa näkyy tuommoinen jonkinlainen katumaasturi. Se on, antaa vähän mittakaavaa tuolle isolle laivalle. Tämä Apulehti julkaisi siitä muutama vuosi sitten artikkelin tästä Huippersin raamatullisesta arkista. Sitten yksi asia, mikä on hyvä pitää mielessä, niin vedenpaisumus ei ollut alueellinen tulva, niin kuin monet selittää sitä. Mesopotamian alueella olisi ollut jokivarsissa tulva. Tämä kuva ehkä karikoi sitä vähän tarkemmin. Raamattu sanoo selvästi, katsotaan se jae vielä täältä läpi, mitä tapahtui. 15 kyynärää vesi nousi vuorten yli niin, että ne peittyivät. Eli kaikki peittyivät, noin 8 metriä paksuun vesikerrokseen korkeimmatkin paikat. Raamattu kertoo selvästi, että kaikki ilmaa hengittävät kuolivat. Paitsi arkissa ollut Jumalan valitsema jäännös. Vedenpaisumuksesta sitten, tämä on muistaakseni kanssa Walt Brownin näkemyksiä asiasta vähän suomennettuna. Eli siinä on ollut semmoinen tulkinta nyt aika monellakin, että siinä on ollut tämmöinen valtava mullistus, paineellinen vesisuihku nousee kuoren läpi, sieltä kuoren ja manttelin välistä, sataa rankkana alas. Ja tätä kutsutaan murtumisvaiheeksi. Sitten on tämä rankka sadevaihe, mistä Raamattu kertoo, eli tulva, tulvavaihe. Vesi nousee sateen ja maan alta tulevan veden yhteisvaikutuksesta. Ja sitten tämä alkumanner murtuu, tulee mannerliikuntavaihe, eli muun muassa Atlantin keskiseläinen nousee ja laatat lähtevät liikkeelle, toinen, jos näin ajatellaan pohjois-eteläsuunnassa, niin toinen vasemmalle, toinen oikealle. Sitten tätä laattaliikettä on Baumgartner ja myöskin Walt Brown mietiskellyt ja pohdiskellut, ne on alamiehiä, mä en siihen mekaniikkaan kovin paljon uskalla ottaa kantaa, mutta täällä on kuitenkin ollut tämä niin sanottu hydroplate-selvitys, jossa laattaliikkeet ovat suurnopeuksisia, eli vesipatjalla liikkuu se graniittinen litosfäärilaatta siinä pinnassa ja basalttisen vaipan yläpuolella. Ja näitä liikkeitä, joita, onkohan mulla tuossa kuva nyt tämän päivän tilanteesta, näistä me kuulemme ja luemme aika oikeastaan jatkuvasti näistä maan järistyksistä ja tsunami-ilmiöistä, niin siinä on tämmöinen mekaniikka, eli on tämä subduktioksi kutsuttu ilmiö, eli raskaampi merellinen laatta sukeltaa kevyemmän graniittisen mannerlaatan, mantereisen laatan alle.
tässä on selostuksessa, että tässä olisi kaksi merellistä laattaa, mutta se on sama mekaniikka. Eli laatta menee toisen alle ja siinä hankaussaumassa niin tapahtuu tämmöinen metamorfoosi. Kivi sulaa, muuttaa muotoaan ja siinä tulee tämän tapaisia termejä käytetään. Siinä on vanha vulkaaninen kaari ja kaaren tausta alla ja niin edelleen. Ei mennä niihin sen tarkemmin, mutta tämä yleistilanne on tämä. Ja tämä on nyt näiden laattojen saumassa, kun se rikkoutui silloin vedenpaisumuksen yhteydessä, yhtenäinen kuori, niin meillä on toistakymmentä erilaista laattaa, on Pohjois-Amerikan laattaa, Tyynemeren laattaa, Euraasian laattaa ja niin edelleen, niin ne liikkuvat toistensa suhteen edelleenkin. Niitä voidaan mitata GPS-menetelmin muun muassa. Ja liike on tänä päivänä noin pari senttiä vuodessa. Se on pari senttiä vuodessa. Ja Baumgartner ja kumppanit ovat laskeneet, ne oli metrejä sekunnissa tähän vedenpaisumuksen yhteydessä, kun tuli tämä suuri mullistus. Eli nämä on jälkikaikuja nyt sitten näille ilmiöille. Sama kuin Suomessa on nyt tämä maankohoama, jota selitetään. Se ei ole niin kuin tähän ihan suoranaisesti liittyvän, pikkusen analoginen. Eli mennään Vaasan seudulle, niin maa nousee sentin vuodessa. Mennään Haminaan, se on nolla. Eli maa kallistuu meillä Suomessa koko ajan. Ja se on selitetty tällaisena ilmiönä, mikä tulee kumipalloefektistä. Painat peukalolla kumipalloa, niin se ponnattaa heti niin kuin ylös lähes kokonaan, mutta sitten jää se jälkikaiku, joka palaa niin kuin hitaasti edelleen niin kuin siihen alkuperäiseen muotoonsa. Ja tämä ilmiö on nyt Suomessa maan kohoamisena. Ja tämä, mikä tuolla näkyy nyt, niin on selitetty, että se, tai minäkin näkisin sen sillä lailla, että se olisi vedenpaisumuksen jälkeisten katastrofien jälkiliikettä. No sitten tässä on tämä oikeastaan nykytilanne vedenpaisumuksen jälkeen. Siellä on nykyinen meri ja sirpaloituneet mannerlaatat ja sade on vähentynyt ja siellä on lunta ja jäätä. Sitten ilmasto on erilainen nyt meillä kuin oli ennen vedenpaisumusta. Siinä on ihan tämmöinen pikkusen ajatuksia herättävä kuva myöskin Araratin vuorista, jonne sitten Nooan arkki laskeutui. Siinä Raamattu sanoo Araratin vuorille, eikä vuorelle. Se on tällä hetkellä kaksi sammunutta tulivuorta. Iso Ararat, se on vähän yli 5 kilometriä korkea, toi pienempi vasemmalla on uinuva. Molemmat on uinuvia tulivuoria ja 1870 oli purkaus isolla edellisen kerran. Arkkiahan on etsitty ja tehty töitä, sinne on monenlaista retkikuntaa lähtenyt, mutta mitään täysin varmaa ei ole tuotu esille. Saa nähdä sitten, jos se tulee Jumalan armosta joskus esille, niin mitä se aiheuttaa, minkälaista liikehdintää ihmisten mielessä. Siinä on nykyinen kuva meidän maapallon pintarakenteesta. Nämä punaiset, jotka näkyy aika huonosti, mutta näkyy kuitenkin siellä noin laattojen saumat, mihin sitten keskittyy tämä tulivuoden purkausten ja maanjäristysten niin kuin pääasiallinen kohdentuminen. Mutta myöskin esimerkiksi Suomessahan on ollut kevyitä maanjäristyksiä. Se on tuolla Euraasian laatan aika keskellä, että sanoisiko näin, että missähän me ei ole täysin varmoilla, jos näin inhimillisesti ajatellaan. Missä tahansa voi tapahtua mitä tahansa. No sitten tästä jääkaudesta, siitähän Raamattu ei ihan suoraan sano mitään. Lumen varastohuoneesta puhutaan, mutta nyt sitten Raamattu ei myöskään semmoista kiellä. Ja nyt mä olin nimenomaan näiden
asioiden kanssa jonkun verran aika paljonkin tekemisissä silloin, kun tehtiin, kehiteltiin näitä ja tutkittiin tätä pintarakennetta Suomessa ja kehiteltiin niitä karttoja, niin täällä on selvät osviitat siitä, että meillä on ollut tämmöinen suuri taikinamainen mannerjää. Sen paksuudeksi on arvioitu Suomen kohdalla noin 3 kilometriä. Ja se liikkuu taikinamaisesti, niin kuin taikina lähtee, kun sä voitat taikinaklöntin pöydälle, niin se lähtee valumaan eteenpäin. Ja se tuli tänne Keski-Euroopan tietämiin. Brittein saarilla oli oma pieni jäätiköitymiskeskus ja samoin Islannissa. Tämä meidän keskus oli tuo jäänjakaja, oli tuossa Suomen Lapin tietämissä Perämeren alueella. Siitä se lähti sitten molempiin suuntiin. Ja siitä on paljon jälkiä ja todisteita. Että sitä en monet kyseenalaistaa sen, mutta minä en sitä voi kyseenalaistaa, koska itsekin ollut näiden kanssa tekemisissä, paljon jutellut geologikollegoiden kanssa näistä asioista. Kävin ottamassa tuolta, Suomessahan on oikeastaan 4 salpausselkävyöhykettä, se on Jyväskylän reunamuodostuma, on se 4, mutta nämä 3, ykkönen on aika selvä, mutta 2 ja 3 aika heikkoja. Tämä on yksi esimerkki 3. salpausselkävyöhykkeestä, otettu tämmöinen hiekka patjasta kuva, siinä näkyy selvästi nämä veden vaikutuksesta syntyneet muodostumat. Eli tässä oli jäätikön eräytyvisvaiheessa, kun se oltiin tuossa 2-3 salpausselän vaiheessa, niin muodostui näitä reunamuodostumia osittain lajittuneista materiaalista muodostuneita. Elikkä tämä ikäongelma on ehkä suurin semmoinen, joka aiheuttaa uskovissakin ja en sanos näissä naturalistisista ajattelevissa, niissä ei niinkään paljon, mutta uskovissa, että jos me lähdetään Raamatun lähtökohdista, minulla on kohta tuossa vähän tästä kronologiaperiaatteesta, niin pikkusen, ja eilen tuli puheeksi täällä se, lyhyesti se asia, Raamaton sukuluettelo, että jos niihin tukeudutaan, niin me ollaan hyvin nuoressa maailmassa. Ja tiede selittää sitten 13,7 miljardia vuotta vanhaa maailmaa, maailmankaikkeutta, ja maa olisi 4,5 miljardia vuotta vanha. Niin käppi on valtavan suuri, mihin uskoa, voinko elää uskovana, voinko elää tiedemaailmassa, jos olen siellä mukana. Mulla on omat ajatukset, jotka on täysin poikkeavat näihin luonnontieteellisiin niin sanottuihin faktoihin. Sitten tästä harmonisointiasiasta, joka on tuossa 3, niin katsellaan sen verran sitä nyt. Ehkä siinä on ehkä yleisimmät, näitä on muitakin. Tämä progressiivinen kreationismi on yksi semmoinen aikamoinen vaikeus, sanoisinko. Hyvin monet tunnustavat kristitytkin ovat progressiivisia kreationisteja. He eivät lähde suoraan siitä, että Raamattu on alusta loppuun Jumalan sanaa, tukeutuvat siihen, vaan lähtevät siitä, että Jumala on kehitys vuosi miljardien kuluessa luonut aina kuolleiden lajien tilalle aina uudestaan uutta. Eli olisi tällaista jatkuvaa eri tasoista luomista. Sitä ajatellaan, sillä pystytään selittämään, että tämä maailma olisi tosiaan miljardeja vuosia vanha. Mutta Raamattu ei anna siihen tukea tälle ajatukselle. Sitten on teistinen evolutionismi, eli lähdetään siitä, että evoluutiota on tapahtunut Jumalan johdatuksessa, Jumala on ollut mukana koko ajan tässä kuviossa, ja maa voi olla pitkä sillä perusteella. Raamattu ei tue sitä. Sitten tästä Day Age-teoriasta puhutaan aika yleisesti. Eli jokainen luomispäivä olisi ollut vuosisatojen, miljoonien tai miljardien vuosien mittaista. Et ei aurinkopäivä, niin kuin me ajattelemme päivästä,
24-tuntista päivää, vaan geologisten aikakausien mittaisia päiviä. Sitten CAP-teoria on kanssa hyvin, toi viimeinen tuossa, niin on aika yleinen. Lähdetään siitä, että jokaisen päivän välillä olisi geologisia satoja miljoonia vuosia kestäviä aikakausia. Tai sitten kuudennen ja seitsemännen päivän välillä olisi ollut tämmöinen valtavan pitkä aikajakso, joka on miljoonia, jos ei satoja miljoonia vuosia vanha. Eli tätä harmonisoidaan, tätä Raamatun ilmoitusta eri tavoin. Pyritään hakemaan semmoisia porsaanreikiä, millä saadaan omatunto tasapainoon ja omat ajatukset selkeiksi. Mutta jos ollaan uskollisia Raamatulle, niin meillä tulee vaikeuksia näiden harmonisointiyritystemme kanssa. Näitä on erilaisia, nyt tulee koko ajan lisää erilaisia pieniä nyansseja tulee näihin selitysmalleihin. Sitten tästä luomisajankohdasta. Se on kiinnostava. Ja ehkä jos lähtisi siitä, niin aika tunnettu on tämä James Husserin 1640 julkaisema. Tai hän teki sen silloin, mutta muistaakseni 1650 hän sen julkaisi. Ja päätyi tämmöiseen vuoteen kuin 4004 ennen Kristusta. Monet nauraa, mä oon kuullut, kun tämä asia niin kuin tuodaan esille. Mutta otetaan tähän sitten muutamia muita tunnettuja kristittyjä. Siinä Martti Luther pääsi tämmöiseen vuoteen kuin 3970 ennen Kristusta. Johannes Kepler, tähtitieteilijä 1600-luvulla. Luther oli siis 1500-luvun miehiä ja Husser siis 1600-luvulla. Sitten Isaac Newton, ehkä suurin tieteellinen nero, mitä maan päällä on koskaan ollut, tuli tämmöiseen tulokseen kuin 3940. Sitten mä kerroin eilen Uuras Saarnivaarasta ja vähän niistä matkoista, mitä hänen kanssaankin oli ja mitä keskusteli silloin 70-luvulla, 80-luvun alkupuolella täällä kansanlähetyksen kuvioissa, kun liikuttiin seuroja pitämässä Hämeen eri seurakunnissa. Uuras teki Septuagintan pohjalta omia laskelmiaan ja päätyi tämmöiseen kuin 5642 vuotta ennen Kristusta. Ja juutalaistahan elää tällä hetkellä sitten sen mukaan, että maailma olisi syntynyt 3760 vuotta sitten, eli siihen lisää siis 2014, eli 15. Ne elää 5775 vuotta, tuli nyt kai alko tässä vastikään juutalaisen kalenterin mukaan. Eli tämmöinen on tämä luomisajankohdan määrittely. Sitten tästä Husserista mä sen verran kiinnostuin tuossa tuon Mikon kanssakin eilen vaihdettiin ajatuksia vähän tästä. Tässä on se Husserin kirja, se on englanninkielisenä, mulla on semmoinen painos, joka oli muistaakseni kolmas painos 2010. Kannasin sen kansikuvan tuohon. Se on 960-sivuinen maailman aikakirja, eli käsittelee, katsotaan vielä, joo, mennään eteenpäin, niin tuossa taitaa tulla se dia, missä tämä tarkemmin tuon lähtökohdat on esillä tuosta kirjasta. Siis hän oli Dublinissa arkkipiispana, syntyi 1581. Hyvin vähän hänestä on puhuttu, mutta siinä tuossa aikakirjassa niin on semmoinen pieni katsaus, että mikä mies tämä James Husser oli. Todettiin, että hän oli aikansa suurimpia oppineita, anglikaanikirkon pappi vuodesta 1601, eli 20-vuotiaana tuli sinne papiksi. Sitten oli professorina Dublinissa nuo vuodet, mitkä tuossa on mainittu. Ja sitten
Irlannin kirkon korkeimpaan virkaan. Hän tuli 1625. Ja niin kuin muistin, niin hän julkaisi tämän maailman aikakirjan 1650. Ja se oli 1600-sivuinen historia, joka lähti luomisesta ja päättyi temppelin hävitykseen 70 jälkeen Kristuksen. Ja Usserin lähtökohta oli se, että Raamatun ilmoitus on täydellinen. Se on täysin luotettava ja täydellinen. Ja englanninkielinen käännös tästä aikakirjasta niin ilmestyi 1658, 2 vuotta Usserin kuoleman jälkeen. Ja hän lähti liikkeelle Raamatun sukuluetteloista, jotka on tuossa ne suuret sukuluettelot, 1 Mooses 5, 1 Mooses 10-11, Luukas 3, Matteus 1. Ja ensimmäinen aikakirja 1-9 on Aadamista Daavidiin kerrottu. Ja sitten tämä uskonsankareiden luettelo, hebraiskirja 11. Nämä oli niin kuin lähtökohdat. Ja mä en ole perehtynyt sitä eilen, tästä oli puhetta, katsotaan. Joo, tässä on nyt, mä otin muutaman kuvan, skannasin siitä kirjasta. Aika harmaalla pohjalla oli siinäkin, mutta siinä on niin kuin tämä lähtökohta, että siinä on luominen, ensimmäinen Mooseksen kirja 1-31. Siinä on just tämä luomislähtökohta ja sitten lähdetään hyppimään näitä sukuluetteloja eteenpäin. Niitä on tässä muutamia sivuja. Mä en niihin nyt mene läpi niitä sen kummemmin. Mutta lähtökohta on se, että hän päätyy sinne kirjasta, otin ihan käänsin sitä, niin 4004 ennen Kristusta. Ja vielä toistettuna tässä lähtökohtana vain Raamatusta saatava tieto. Hän täydensi jonkun verran Mesopotamian alueelta saatuja tällaisia niin sanottuja historiallisia tietoja myöskin, että pystyy varmistamaan niiden oikeellisuutta Raamatun perusteella. Ja tässä on sitten myöskin se juutalainen lähtökohta, mikä tuossa äsken vilahti, niin Joosef ben Halaftan. Niinkin aikaisin, hän kuoli jo 160 jälkeen Kristuksen, hän oli tehnyt tämän juutalaisen oman laskennan, se antaa pikkusen eri tuloksen. Ja tuossa Usserin kirjassa sen perusteella, niin ainakin siinä toimittaja lähtee siitä, että siinä on ensimmäisen temppelin ajoituksessa on runsaan 100 vuoden ero tähän Usserin ajoitukseen. Eli siinä on pientä niin kuin klappia. Mutta sitten lähtökohta. Tuossa eilen ajeltiin pois täältä vävypojan kanssa, niin mietittiin tätä niin kuin tätä suurta asiaa, miljardeja vuosia vaiko tuhansia vuosia on maapallon ikä. Ja nyt sitten Raamatun lähtökohta, vaikka me ei tulla siis tarkasti vuoteen 4004, siellä oli 3970 ja tämmöisiä Saarnivaarella vähän yli 5000 ennen Kristusta Septuagintan mukaan laskettuna, niin suuri kysymys selviää kyllä. Maapallo on nuori Raamatun mukaan lähtien, jos Raamattua pidetään referenssinä ja lähtökohtana. Siis se on selvä, että me ei Raamatusta me ei päästä sellaisiin miljardeihin vuosiin millään tavalla. Sitten tuolla pöydällä mä toin sinne aika nipun, mä en tiedä huomasiko kukaan, niin on tämä Usserin aikataulu, mutta se on hyvin havainnollinen. Tämä taitaa olla englanninkielinen, mutta Pekka näyttääkin tuolta, niin tuommoinen, ja ne on luominen kustannuksen antamia, toimittamia, että mä melkein sanoisin, että kannattaa ottaa. Siellä on kaikki
sanotaan Raamatun profetiat, siellä on Mooses omassa paikassaan, lokerossaan ja aikataulu juoksee tuolla alhaalla. Eli tulee semmoinen aika selkeä kuva. Tämä on, lähtee siis tästä Usserin aikataulutuksesta. Ja tullaan, Kristus on tuolla oikealla alhaalla, toi näkyykin punainen pieni pallero tai risti tuossa alareunassa. Eli siinä tulee tämmöinen, missä kukin eli mihinkin aikaan. Eli johdonmukaisesti kaikki siellä on profeetat, profeettakirjat ja profeetat omassa lokerossaan, omassa ajassaan. Eli tulee semmoinen, Raamattua lukiessa nimittäin ei saa semmoisen, hyvin vaikea saada semmoinen jäsentynyt että käsitys, että missä kukin oli toistensa suhteen ajallisesti. Sitten tämä tuli, Reinikaisen Pekka otti tätä asiaa eilen, tämä Hutton ja Lyell ja Darwin, jotka saivat aikaan suuren käänteen. Eli heitä ennen oikeastaan oli vallitseva lähtökohta se, että Raamattua luetaan suoraan ja maapallo on niin periaatteessa kristityille uskoville nuori. Valistus 1700-luvulla käänsi näitä järkeä hiveleviksi näitä asioita enemmän ja toi ihmisjärjen Raamatun tilalle. Ja sitten tuli Hutton, joka eli 1700-luvun lopulla ja Lyell 1800-luvun alkua. Darwin puolivälissä julkaisi sen oman kirjansa seikkailtuaan viitisen vuotta sillä Beagle-laivalla. Ja sitten voisi sanoa näin, se on aika monenkin näkemys, että 1870-luvulle tultaessa kirkkokin oli luopunut tästä alkuperäistä raamatullista perustastaan. Et me on eletty nyt jo aikamoisen ajan, 150 vuotta lähes, niin tämmöistä omituista aikaa, jolloin tämä raamatullinen peruslähtökohta on niin kuin jäänyt vähän himmenemään taustalle. Eli tämä uniformitarianistinen näkemys, joka tarkoittaa sitä, Jaana, se taitaa tullakin tuossa. No, tässä on sitten vähän kuvia näistä geologian isästä. Tässä tämä James Hutton, joka ei ollut varsinainen geologi, vaan Pekka taisi mainita eilen hänen taustastaan. Hän oli tällainen harrastelijageologi, joka näki omien havaintojensa perusteella, että maapallo on ikuinen tai ainakin vanha. Sitten tämä mies Lyell, joka oli lakimies, niin hän juurti tätä ajatusta, jonka geologian opiskelijat kuulee. Jos menet geologiaa opiskelemaan yliopistoon, niin kuulet tämän avainlauseen. Nykyisyys on avain menneisyyteen. Eli havainnot, mitä näet nyt, kulutus, kuljetus, kasaantuminen, ilmiötä, niin joka on hidasta ja pientä, niin ikään kuin pientä, niin se avaa sitten silmät näkemään, että maapallo on vanha. Nykyiset havainnot ja prosessit, geologiset prosessit, olisivat olleet aina samoja. Ja siinä kuva Darwinista, joka on ehkä tutuin, joka toi tämän evoluutioajatuksen, juurrutti sitä sitten ihmisten mieleen. Ja nämä kaikki sopii hyvin yhteen. Maapallo on vanha kahden edellisen perusteella ja Darwin sai sitten vielä siitä lisäpuhtia omille näkemyksilleen. Ja tänäänhän meillä on tosiaan tämä yleistilanne, että meillä on nuori vastaan vanha maapallo riippuen lähtökohdista. Jos on raamatullinen lähtökohta, että Raamattu on luotettava Jumalan sana, joka tulee kestämään, vaikka taivas ja maa tulee kerran katoamaan, kun Jeesus sanoo, niin silloin me emme voi, minä en ainakaan voi lähteä tähän pitkän maapallon
pitkän iän ajatuksen kannattajaksi. Nyt on sitten kysymyksiä, että kestääkö Raamattuun luotettavien perusta. Eilen sitä käytiin tässä läpi. Kouluopetus lähtee erilaisista lähtökohdista. Se tuo esille tämän evoluutiolähtökohdan, jossa maapallo on pitkä ja yhdestä solusta on kehittynyt solun tutkija, eli ihminen. Se ei oikein onnistu, tämä lähtökohta, raamatullisesti ajatellen. Voidaanko tätä ajatusta sulattaa ja jatkaa älyllisesti rehellisenä Raamattuun uskovana eteenpäin? Eli tuossa on vähän kertausta, mutta katsotaan vielä tästä ajoituksesta. Mun täytyy ihan reilusti taas kysyä, että anna mennä vain. No kiitos. Siis tästä ajanlaskusta, mulla on tuossa Sähköivät kivet -kirjassa tätä vähän enemmän tätä asiaa puntaroitu, mutta tässä joitakin lähtökohtia. Tätä 0 vuotta Exiguus-niminen munkki määritteli 1500-luvulla Kristuksen syntymän ja Rooman perustamisen, liitti sen niin kuin Rooman perustamiseen, Rooman kaupungin perustamiseen, ja hän päätyi vuoteen, sitten tähän 0 vuoteen, jota nykyään kalentereissa käytetään. Niin nyt on, muistaakseni tuossa Usserilla oli semmoinen lähtökohta, kun Kristuksen syntymän tarkisti, niin se oli 5 ennen Kristusta, eli 5 ennen tätä nykyistä 0 vuotta. Ja yleisesti tulkitaan se, että se olisi 4-7 ennen nykyistä 0 vuotta, tämä todellinen Jeesuksen syntymäajankohta. Sitten tässä vielä yksi Luther-sitaatti. Moosekselta saamme tietää, että maailmaa ei ole ollut 6000 vuotta aikaisemmin. 1 Mooseksen kommentaarista tai tulkinnasta. Katsotaan, mitä tässä. Mä yritän vähän. Mulla on niin paljon noita vielä materiaalia tuossa. Täytyy vähän selata, että mulla oli mahdollisuus olla geologisen seuran matkalla tuolla Grand Canyonin Arizonan ja länsirannikon alueilla. Onko sitä nyt sitten kaikkiaan jo 5 vuotta? Otin kuvan Grand Canyonista. Se on valtava luonnonmuodostuma ja siitä nyt sitten tulkitaan. Kohta tulee vähän ajoituksia siitä samasta kohteesta, jota on paljon tutkittu. Sieltä on löytynyt fossiileita ja kaikenlaista geologisesti mielenkiinnostavaa. Ja nyt lähdetään tuosta fossiiliajatuksesta liikkeelle. Reinikaisen Pekkahan on kirjoittanut näistä dinosaurushavainnoista erillisen kirjan ja käsitellyt sitä laajalti. Ja eräät muut, Kimmo Pälikkö on tuonut omissa julkaisussaan tätä havainnollisesti esille. Lähtökohta näistä fossiileista, joilla pyritään niin kuin osoittamaan myöskin maapallon ikää, niin on sellainen lähtökohta, että nämä kiventyneet jäänteet, joita eläimistä ja kasvista löytyy maakerroksista ja kivikerrostumista, sedimenttikivistä erityisesti, niin vanhemmiksi tulkitaan alimmista kerroksista löydetyt fossiilit. Ja ikämäärityksiä varten pyritään löytämään niin sanottuja ja määrittämään niin sanottuja johtofossiileita, joilla tarkoitetaan lyhytikäisiä ja lyhytaikaisia, että ne on esiintynyt vain eläneet hyvin lyhyen aikaa. Ja että niitä on ollut joka puolella yleisesti maapallolla havaittavissa. Ja sitten sieltä löytyy tämän tapasta. Tämä on Pekka Lunnikivin kokoelmista, Hämeenlinnasta, Kivikallerian kokoelmista. Mä tuohon
omaa kirjaani varten niitä kavereiden kanssa kuvattiin, niin siinä on kalafossiileita tämmöisessä savikivessä. Tämä on Saksasta tämä näyte. Siinä on tällainen horridus, joka teorioiden mukaan eli 65 miljoonaa vuotta sitten liitukaudella. Se oli 9 metriä pitkä ja tämä muovimalli oli Heurekassa 2011, jossa mä kuvasin. Siinä on tulkki oikealla tai opas kertomassa, minkälainen tämä oli sitten todellisuudessa tämä hirviö. Ja muistaakseni Reinikaisen Pekan kanssa on tästä joku ajatus lyhyesti vaihdettu, että mitä kaikkia nämä Pekka voi ehkä vastatakin siihen ja kertoa tarkemmin, että mä en ole näihin niin kauheasti perehtynyt, niin mitä tuommoinen niin kuin malli edellyttää, että me saadaan rakennettua tämmöinen muovimalli, että se oli todella tämän näköinen ja tämän värinen. Onko sille perusteita? Sitten siinä on matkanmuisto Himalajalta, oltiin siellä vuosia sitten tämmöisellä seurakuntaekskursiolla Ambipalin sairaalassa, missä oli siellä tuttu lääkäripariskunta lähetystyössä, niin siellä Himalajan rinteillä oli näitä muistoesineiden kauppaajia ja sieltä löytyi tämmöinen fossiili. Ja mä kyselin sitten niitä kavereilta, että mistä te niitä löydätte. Niin nämä on kotoisin sieltä 3-4 kilometrin korkeudesta Himalajan rinteeltä puroista. Ja tämmöinen ammoniitti saadaan näkyviin sillä lailla, että kuumennetaan nuotiossa semmoisia nyrkin kokoisia mustia kiviä, niin kuin näkyy, ja pudotetaan vesiämpäriin, kuuluu sihahdus ja kuori aukeaa. Ja sieltä paljastuu tämmöisiä ammoniitteja, niin siellä oli eri kokoisia ja näköisiä ja hintaisia sitten riippuen, minkälaista mallia kukin halusi. Eli aikoinaan meressä olleita pääjalkaisia niin löytyy sieltä kilometrien korkeudesta Himalajan rinteeltä, eli todistaa sitä, että melkoinen mullistus on käynyt, että ne on noussut sieltä meren pohjasta rinteille. Mä liitän nämä omassa tämänhetkisessä ajatusmallissani vedenpaisumuksen aikaisiin mullistuksiin, jolloin nuo vuoristot syntyvät. Tämä on Holbrookin kivettynyttä metsää Walt Brownin kuvakokoelmasta. Eli aikoinaan oikein tuommoinen tukeva puu, mikä lienee alkuperäinen puu ollut, mutta on joutunut olosuhteisiin, missä solukko on korvautunut tällaisella hienokiteisellä kvartsilla. Eli se on kiveä, kun potkaset tuohon, isovarvas on mustana aivan varmasti. Ja niitä löytyy sieltä luonnonsuojelualueelta. Turistit ei saa sieltä kimpaleita ottaa mukaansa. Suojeltuja kohteita. Siinä on fossiloitumisen periaate, eli lyhyesti niin veteen uppoaa joku kuori, joka sitten joutuu pehmeään sedimenttiin konsolidoituneeseen sitten vähitellen tai jopa metamorfoituneeseen. Ja siinä on tuossa, ei ehkä kovin hyvin sinne näy, mutta nuo värit tuossa oikealla tuossa keskilokerossa, sanoisiko, näkyy nämä maakerrosten muotoutuminen ja taipuminen, jossa sitten fossiilit aikanaan paljastuvat erosion vaikutuksista löytäjille. Meillä on nyt tämmöinen ajatusmalli. Vanhaksi tulkittu fossiili varmistaa kallion iän vanhaksi ja päinvastoin. Eli me pyöritään tämmöistä sluuppia. Tai ei kaikki pyöri, mutta tuollainen yleinen ajatus on tämän suuntainen. Maa täytyy olla vanha, koska fossiilit ja kallio molemmat ovat vanhoja. Sitten on, onko sulla Mikko muuten, onko sulla tästä radioaktiivisuudesta? No, en mä
Joo. Joo. Tämä on varmaan, onkohan tämä sillä lailla, mennään lyhyesti kuitenkin läpi tämä C14, siitähän paljon puhutaan, eli radiohiiliajoitus, joka tarkoittaa sitä, että avaruudesta tuleva kosminen säteily törmää ilmakehässä ilmakehän typpiatomeihin, ja törmäyksen seurauksena muodostuu hiilen 14 isotooppi, joka on radioaktiivinen. Ja se yhdistyy sitten ilmakehän hapen kanssa ja muodostaa hiilidioksidia, missä on osana tämä, osa tästä hapesta on tätä radioaktiivista 14 isotooppia. Ja ihmiset ja eläimet syö kasveja ja ihmiset eläimiä ja saavat sitten tätä radioaktiivisuutta itseensä. Tämä on se lähtökohta. Ja sitten kun eläin tai kasvi kuolee, niin se radioaktiivinen isotooppi alkaa hajota. Ja tässä on sen tämä kelloperiaate. Siellä on ensinnäkin määräsuhteet on semmoiset, että C12, eli tätä tavallista hiilen isotooppia, ja C14, niin siellä on miljardikertaluokan erot. Eli C14 on hyvin harvinainen. Ja sitten kun mennään 5730 vuotta eteenpäin, niin puolet siitä C14 isotoopin määrästä on hajonnut. Ja näin edelleen mennään aina näitä 5700 vuoden kiertoja eteenpäin, niin viidennen kierroksen jälkeen niin ollaan semmoisessa määrässä, että siellä on 1/32 osa sitä alkuperäisestä jäljellä. Eli tutkimalla nyt kuolleista vaikka olkoon mikä tahansa, missä yleensä se on tämmöinen eloperäinen aines, puu tai eläimen luu tai joku tämmöinen, niin siitä pystyttäisiin määrittämään sitten niin kuin periaatteessa tämä sen ikä, se kuolin ikä. Ja Willard Libby sai tästä Nobel-palkinnon, oliko 1960, tästä keksinnöstään. Tässä on kuitenkin aika paljon semmoista epävarmuutta. Elikkä tästä suhteesta C14/C12, siihen vaikuttaa monet asiat, maan magneettikentän voimakkuus muun muassa, kosmisen säteilyn määrä, hiilidioksidin määrä ilmakehässä, sitä tätä veden paisumusta, sitä ei ole normaalissa naturalistisessa ajattelussa huomioitu ollenkaan, että semmoista olisi ollut. Sitten aurinkoetäisyys. Jostain luin, oliko Stanfordin yliopiston tutkijat ovat todenneet, että siinä on tällaista fluktuaatiota, että mitä lähempänä maa on aurinkoa niin, tai kauempana, niin tämä säteilyn määrä muuttuu. Eli se muuttaa tätä C14 muodostumisen määrää. Tämä on minusta aika havainnollinen kuva, että tässä on huomioitu nimenomaan nyt tämä veden paisumus. Tämä on Walt Brownin kirjasta In the Beginning. Sain siihen julkaisuun, se taisi olla siinä mun kirjassanikin, mä otin siis sen, häneltä sain luvan julkaista tämän ajatuksen. Siinä on lähtökohtana, veden paisumus näkyy pystyssä tuolla, niin kuin huomaatte, vasemmalla. Ja sitten tämä sininen muutostrendi, ja hän tulkitsee sitä näin, tämä ei ole minun ajatuksia, mutta mä niin kuin hyväksyn nämä lähtökohtaisesti. Eli ennen vedenpaisumusta ilmasto ja runsas kasvusto laimensivat C14 muodostumista. Ja sitten erityisesti tässä vedenpaisumuksen aikana niin C12 vapautui runsaan maanalaisen veden mukana. Ja sen jälkeen, kun vedenpaisumus loppui, niin tuli tällainen nopea muutos tähän.
Ja nyt toi Rinkula tuolla oikealla niin kuvaa tämänhetkistä C14-C12 suhdetta. Ja niin kuin huomaatte, niin ei se ole ollut vakio. Et sen mukaan voitaisiin elää ikään kuin, että kaikki on tasaisesti tapahtunut niin kuin tänä päivänä ja suhteet ovat samat. Ei suinkaan, siinä on paljon tämmöistä jonkinlaista oletusta, millä ei ole välttämättä mitään tieteellistä näyttöäkään. Eli iät eivät välttämättä tämän perusteella ole suinkaan oikeita. Eli nyt tämä C14-kello, niin tarkkuus riippuu oletetusta tasapainosta ja se on tämän päivän tasapaino, mutta siinä on paljon näitä vinosuuntauksia, vaaroja semmoisille nimenomaan, koska alkutilanne välttämättä ei suinkaan luomishetkellä ole ollut samanlainen. Katsotaan tästä, mä yritän. Mulla on vielä iltapäivällä tästä näistä kivistä enemmän, mutta tässä on ihan pieni esimerkki zirkoniumsilikaatista, eli hyasintista. Se on siellä Uuden testamentin perustusten ilmestyskirja 21 luvusta löytyy tämä kivi, ja sillä on, se on radioaktiivinen, ja sillä on ajoitettu maapallon ikää, ja todettu jopa semmoinen havainto, että se on syntynyt vedestä. Erään australialaisen tutkimuksen mukaan se on syntynyt vedestä ja yhtä vanha kuin maapallo. Katsotaan, mä yritän vähän tässä vauhdittaa. Mua säälittää nuo kollegat, jotka tulee tuolla jälkijunassa. Että yritän, että mä vie koko aikaa tästä. Tämä nyt ainakin otetaan tässä esille. Siinä on nyt sieltä Grand Canyonilla tämmöinen ajoitusdia. Eli siellä on tehty sekä pintakerroksista että sieltä alemmista kerroksista ajoituksia. Ja yläkerros, tuosta ihan lyhyesti, niin se pitäisi olla teorioiden mukaan noin 250 miljoonaa-520 miljoonaa vuotta vanha. Siellä on erilaisia ajoituksia ja skaala on valtava. Siinä on 10 000 vuodesta 2600 miljoonaa vuoteen. Eli haarukka on valtava. Se ei anna mitään semmoista luotettavaa pientä hajontaa, vaan hajonnat on suuria. Ja sitten jos mennään tuonne ihan alas, toi alin lokero, alin nuoli, niin siellä on vähän niin kuin samantyyppinen tilanne. Haarukka on hirveän suuri. Ja sitten täällä on yksi rubidium strontium ikä otettu molemmista, jotka on lokeroitu. Sieltä yläkerroksesta otettu näyte on 1340 miljoonaa vuotta vanha ajoituksen mukaan. Ja alhaalla, että se pitäisi olla vanhempi, niin se on 1070 miljoonaa vuotta vanha, eli se on nuorempi. Eli nämä on tämmöisiä heittelehtäviä, hyvin epävarmoja. Tämä on iso asia, tämä koko ajoitushomma, että ei meillä ole siihen ehkä nyt sen kummemmin aikaa. Sitten tästä maan historiasta noin niin kuin semmoisena pakettikokonaisuutena, niin siinä on tuommoinen pylväikkö, alhaalla vihreä kuva, että luominen tapahtui noin 4000 vuotta ennen Kristusta, kesti 6 päivää. Sitten oli niin sanotun kadonneen maan aika, maailman aika, joka kesti noin 1700 vuotta. Sitten vedenpaisumus pystytään aika tarkasti Raamatusta. Se on ilmoitettu hyvin tarkasti. Se oli noin 371 päivää kaiken kaikkiaan arkkiin meno ja arkissa tulon välillä. Ja sitten on tämä uuden maailman aika, joka on nykyinen. Se on nyt eletty sitten tämmöinen 4300 vuotta sitä.
Sitten rinnalla on tämä geologinen. Tämä ei näy, enkä mä lähde sitä selittämään, tämä vie niin paljon aikaa. Mutta lyhyesti sanottuna, niin tätä kun tarkastelee, niin katsotaan, nykyihminen on tuolla toinen lokero oikealta, pieni lokero, niin ilmaisisi tämän mukaan geologisesti, että nykyihminen ilmestyi tänne 1,81 miljoonaa vuotta sitten. Sekin on hyvin tuommoinen muuttuva suure, eli eri ihmiset antavat, tutkijat antavat erilaisia ikiä. Alkoiko se Afrikasta vai Englannista vai mistä se ihminen sitten tuli. Ja nyt sitten jääkausi olisi päättynyt täällä niin noin 10 000 vuotta sitten. Ja niin kuin äsken näitte, niin tämä koko Raamattuun tukeutuva ajatusmalli maapallon iästä, se sopii tähän kaikkein pienimpään lokeroon oikealle, eli koko käppi on valtava. Siis tämä alkaa tästä arkeista maailmankaudesta, ihan täältä 4500 miljoonaa vuotta sitten, kontra 6000 vuotta. Eli tämä antaa semmoisen kuvan, että me edetään niin kuin ihan käytännössä niin kuin eri maailmaa. Otetaan tämmöinen vielä tähän. Mä ajattelin, että mä lopetan nyt tämän jälkeen. Tässä on niin paljon vielä tätä tavaraa, että mä en tätä niin kuin käynyt edes läpi kotona. Mä keräsin näitä dioja vähän kasaan. Niin Hesarissa oli 27.6. tänä vuonna tämmöinen tapaus Pyhäsalmen kaivos. En tiedä, onko tuttu mukana olijoille, mutta katsotaan läpi tämä ihan lyhyesti. Siis Pyhäsalmen kaivos on Euroopan syvin perusmetallikaivos. Sinkkiä ja kuparia sieltä louhitaan ja se kestää vielä ehkä kymmenkunta vuotta kuitenkin. Kaivoskuilun pohjataso on 1430 metriä miinusta. Ja sieltä pohjalta on kairattu vielä reikä, melkein kilometrin reikä eteenpäin, eli ollaan sen jatkoreijän pohja on 2350 metriä miinusta maanpinnan tasosta. Ja täältä jatkoreijistä tutkitaan sieltä tulevaa vettä. Se sisältää runsaasti typpeä, heliumia ja metania. Ja nyt tämä metaani, joka on hiilivety, sitä syntyy eloperäisen aineksen tuottamana hapettomissa tiloissa. Eli se kertoo, että siellä on ollut siellä kallion syvyydessä jotakin eloperäistä, josta metaani on syntynyt. Ja vedestä löytyy myös eläviä soluja, joita edelleen analysoidaan ja tutkitaan, mitä se tarkoittaa. Ja nyt sitten mä yritin katsoa siitä, että mitä ne, siinä oli geologeja erityisesti tutkimassa ja muitakin, joita asia kiinnosti, niin tutkijoiden metaanitulkinta on seuraavanlainen. Siinä oli useampia niin kuin vaihtoehtoja. Niin tämä kertoo sen, että minkälainen tämä niin kuin ajatusmalli nyt sitten luonnontieteessä on. Ensinnäkin, että metaani on jäänyt maankuoreen sen muodostuessa miljardia vuosia sitten. Eli se lähtökohta olisi ollut tämmöinen. Se on yksi vaihtoehto. Metaani on syntynyt maan pintakerroksessa ja kulkeutunut vuosimiljoonien kuluessa alaspäin. Kolmas vaihtoehto. Metaani on voinut syntyä maan sisällä hiilen reagoidessa suuressa paineessa. Onko elämä voinut syntyä maan sisällä suuressa paineessa? Tällaistakin Pyhäsalmen tutkijat kyselevät. Nämä on suoraan sieltä niiden geologien näkemyksiä. Ja sitten tutkijat odottavat suurella mielenkiinnolla. Mä en ole seurannut, että miten se on niin kuin kehittynyt tämä tilanne, mutta tutkijat olettavat löytävänsä kaivoksen vedestä bakteereita, viruksia ja arkeoneja. Pekka voi selittää, mitä tämä arkeoni tarkoittaa sitten ihan tarkkaan. Lienee yksolusia jotain. Mä en tunne sitä taustaa. Ja onkohan toi taisi olla viimeinen. Pääsin onnellisesti loppuun.
Eli otetaan lyhyesti johtopäätöksiä tässä. Maapalloa ei ole tieteellisesti pystytty osoittamaan 4,5 miljardia vuotta vanhaksi. Ja se, että Raamattu on ilmoittanut luomisen tapahtuneen 6 päivässä. Monet luonnontieteilijät uskovat luomisen tapahtuneen noin 6000 vuotta sitten. Sitten näissä pitkän iän antamissa radioisotooppimenetelmissä on kyseenalaisia ennakko-oletuksia. Ja on sitten paljon muitakin. Mä luulen, että Mikko ottaa niitä esille tässä iltapäivällä. Niin muita tieteellisiä todisteita, jotka tukevat nuoren maan mallia. Nyt mä lopetan tähän. Kiitoksia kestäväisyydestä.